oikein, tässä liikkuu todella saksalainen auto. Ja kysymyksenne on varsin oikeutettu, miten tämä liittyy tunturimopediin. Vastaus on yksinkertainen. Tämä suomalainen mopedi on kansainvälistä tasoa. Siksi ei mitään ole jäänyt sormenpäätuntuman varaan, vaan kaikki prototyyppiratkaisut tutkitaan kansainvälisen mittapuun mukaisesti. Tämä paikka on Darmstadt, maailmankuulu lujuusmittauslaboratorio, jonka testejä ja mittaustapoja käyttävät hyväkseen myös Euroopan ja Yhdysvaltojen auto- ja lentokonetehtaat. Ja mopedi onkin varsin vaativa tutkimuskohde. Ajatelkaamme vain niitä pulmia, joita lujuus ja kestävyys tuovat tullessaan, kun puhutaan käyttäjistä, joiden ikävuodet vaihtelevat 15 eläkeikään. Jokaisella ovat omat norminsa. Tämän laboratorion tehtävänä on selvittää, miten nämä normit on mahdollista toteuttaa. Niinpä laboratorio on perusteellinen, aineen kestävyys, rakenteiden soveltuvuus ja aineen väsyminen joutuvat jatkuvien kokeiden kohteeksi. Mittausmenetelmät ovat yksityiskohtaisen tarkkoja. Mitään ei jää sattuman varaan. Esimerkkinä tästä ovat nämä kaikkialle mopedin runkoon kiinnitettävät vastuselementit, eli anturit. Nämä anturit yhdistetään johtimien avulla koemopedin takaosassa olevaan kytkintauluun, ja näin saadaan aikaan yli 40 tärkeimmästä rasittumiskohteesta ajotutkimus. Ja näiden kaapeleiden avulla tuo tieto kartoitetaan eteenpäin. Mopedin kuljettajalla on selässä rekisteröintilaite, mihin yhdistettyyn anturit välittävät kaiken tiedon tapahtuneesta suoraan filmille. Koeajomaastoksi on valittu mahdollisimman epätasainen ja vaikeakulkuinen tie, jotta kaikki mahdolliset runkoon ja haarukoihin kohdistuvat rasitukset voidaan mitata. Niinpä mopedi joutuu normaaliajoa huomattavasti kovempaan käsittelyyn. Pyritään saamaan selville, mitä kokeiltavana oleva konstruktio todella kestää. Ja käyrän huipuista on tämä suurin rasitus todettavissa. Näin siis jatkuvat kokeet, ajajat ajavat ja mittauslaitteet mittaavat. Tällaista tapahtumaa ei varmaan kukaan mopedilla liikkuja toivo, mutta koeolosuhteissa on sekin otettu huomioon. Eripintaisia teitä käyttäen pyritään kartoittamaan kaikki mahdollinen tieto siitä, mitkä ovat mopedin päivittäiset askareet, jos nyt näin voitaisiin sanoa. Vain perusteelliset tutkimukset kertovatkin tästä nuo täydelliset tiedot. Mutta täydellistäkin tietoa voidaan vielä täydellistää tarkastelemalla tiettyjä yksityiskohtia mitta-auton avulla, missä on suurempi tehoinen vahvistin. Mopedista tulevat impulssit, eli tieto tapahtuneesta, johdetaan sinne hinattavaa kaapelia pitkin. Mitta-auton varusteet reagoivat herkästi kaikkiin tilanteisiin ja kartoittavat tarkasti viimeistellyn kokonaiskuvan mopedin työskentelystä joka kelin olosuhteissa. Vielä muuan yksityiskohta, eli kertomus siitä, miten tämä on mahdollista. Hinauskaapeli on levitetty ajotien reunaan, jotta sen esteetön mukaantulo olisi mahdollista. Tätä kaapelia on peräti 400 metriä. Näin siis olemme keränneet tiedon, mutta katsokaamme vielä, miltä tuo tiedon lähtökohta, tunturimopedin prototyyppi, näyttää monine johtosarjoineen.
Miltei jokaisen 4 senttimetrin kertomus on kirjattu muistiin. Tunturimopedin runko muistuttaa nyt milteipä tietokonetta. Ja kaikki mallit sekä muodon muutokset läpikäyvät nämä samat kokeet. Tässä tunturitehtaan suunnittelema teräslevyrunko. Lujuusmittauslaboratorion laitteet punnitsevat ei vain tavallisia tai epänormaaleja mahdollisuuksia, vaan myös täysin mahdottomat mahdollisuudet. Vain todellisten käyttöolosuhteiden ääriarvot merkitsevät riittävää luotettavuutta sekä lujuutta. Mutta käytännön olosuhteet eivät nekään kuitenkaan riitä. Ne antavat meille vain tietyn kuvan tietystä tapahtumasarjasta ja kertovat sen, miten mopedi tämän kaiken kestää. Mutta ne eivät kerro, miten kauan mopedi kestää. Tämä tieto muodostaa kuitenkin toisen ja erittäin ratkaisevan lisän siihen argumenttien sarjaan, kun mopedia hankitaan. Sitä ei hankita vain hetkellistä tarvetta varten, vaan pitkäaikaista käyttöä varten. Nämä näkemänne kuvat ovat olleet ohjelmoidun tärytinlaitteen toiminnasta. Tämän laitteen tarkoituksena on tutkia rungon pitempiaikaista kestävyyttä tietokoneen avulla. Mehän olemme tähän mennessä selvittäneet rungon eri kohtiin tulleet rasitukset käytännön olosuhteissa. Nyt ohjelmoitu tietokone johtaa tärytinlaitteen toimintaan ajokokeen mukaisten tulosten pohjalta. Tietokone toistaa eli käskee tärytinlaitetta toistamaan nämä koeajossa todetut kuormitukset kerta kerran jälkeen samanlaisina. Tärytinkoneella ei ole vapaahetkiä, kuormitukset toistuvat jopa kymmeniä miljoonia kertoja. Näin saadaan selville tietoa, jota mikään ennakoitu lujuuslaskelma ei kerro. Nämä koeohjelmat kestävät monia viikkoja. Kaikki toistuu yhä uudelleen ja uudelleen. Kuitenkaan ei koskaan samalla tavalla, sillä kuten ajo-olosuhteissa rasitusten suuruus vaihtelee. Näin on tunturimopedin runko saanut 40 miljoonaa erilaista iskua. Yksi testivaihe on päättynyt. Ja kun viimeiset kokeet on kirjattu, tutkimustulokset analysoitu ja sovellettu käytäntöön, on päätteeksi lopputuloksen vuoro. Tämä lopputulos on tunturimopedi, todella viimeisteltyä, testattua lujuutta.